Привет, меня зовут Инку. Я буду вам показать Санkt-Peterburg. Tässä videossa mä kerron teille 6 asiaa, jotka mua on ihmetyttänyt Pietarissa näiden 5 vuoden aikana. Давайте начнем. Venäjällä on tosi paljon juhlia. Monet niistä on aika isänmaallisia. Tällaisia juhlia on esimerkiksi isänmaan puolustajien päivä, jota myös miesten päiväksi kutsutaan, piirityksen alku ja loppu, Venäjäpäivä, kansallisen yhtenäisyyden päivä ja tietysti voiton päivä, joka on kaikista suurin. Eikö ole karmivaa? Lisäksi liikenne koko keskustassa on aivan sekaisin. Toinen asia on tämän Ukrainaan hyökkäämisen seuraukset. Näitä mainoksia ja Z-merkkejä näkyy vähän ympäriinsä kaupungissa. Raha-asiat vaatii nykyään aika paljon enemmän suunnittelua, koska suomalaisen pankin kortit ei esimerkiksi toimi Venäjällä enää ollenkaan. Sen takia täytyy tuoda Suomesta käteistä, vaihtaa se rupliksi ja sitten tallettaa omalle tilille. Silloin sodan alussa oli mielenosoituksia, mutta lait on muuttunut niin, että sinne ei enää kukaan uskalla mennä. Tässä on sotakirjeenvaihtajan räjähdyksen muistopaikka. 3. mielenkiintoinen asia, josta mä oon itse asiassa alkanut tykkäämään, on tämä Venäjän liikenne. Eli täällä Pietarissa on ihan hirveästi autoja siihen nähden, minkälainen se kaupunki on. Liikenteessä kiitetään hätävilkkuja näyttämällä ja ylinopeutta saa ajaa 19 kilometriä tunnissa. Jos ajaa 20 kilometriä tunnissa, niin silloin saa sakot. Nimimerkillä kokemusta on. Koiran kanssa asuvalle ehkä tuskasin asia ilotulitusten ohella on tämä katujen suolaaminen. Tässä katukivetyksen välit ihan suolassa vielä huhtikuun puolivälissä. Ja lumet siis aurataan pois ja sen jälkeen laitetaan ihan hitosti suolaa. Ja se käy sitten taas koirien tassuihin ja sotkee kengät ja muut vaatteet. Ja jos sitä katua ei saada paljaaksi, niin se on tosi liukas. 5. asia, joka mut on yllättänyt, on se, että kaupoista todella monet ostaa arkisinkin, siis vodkaa. Ja kaduilla monesti näkyy sellaisia ihmisiä, jotka on varmaan menettänyt ihan kaiken. Tai mistäs minä tiedän, mikä niiden tarina on. 6. eli viimeinen asia on se, miten historia ja kulttuuri on ihan kaikkialla läsnä. Tässä esimerkiksi Nikolai I Vitebski Vokzaalilla, joka on 1800-luvun alkupuolelta peräisin oleva juna-asema. Tässä metroon mennessä ensin vähän sotapropagandaa ja sen jälkeen Puškin. Turvatarkastuksen ja metallinpaljastimien läpi pääsee näihin teattereihin, joissa voi nauttia balletista tai oopperoista. Myös lapset on tosi usein mukana tällaisissa esityksissä. Samoin museot ja esimerkiksi tämä meripihkahuone Tsarskaja Selossa, niin näihin järjestetään paljon lapsille omia ekskursioita. Myös kulttuurin tekemistä, niin kuin tässä elokuvan kuvaamista. Siihen voi törmätä Pietarissa lähes missä vaan.